Hyvää iltaa. Aseistautunut nuori mies kaappasi kello 17 jälkeen Oulun kentällä olleen Finnairin matkustajakoneen. Oulusta Helsinkiin menevään lentokoneeseen tunkeutui aseistautunut nuori mies ja hän ehti pitää koko koneellista hetken aikaa panttivankina. Matkustajat, joita tässä koneessa oli kaikkiaan vajaa 100, pääsivät kuitenkin hetken kuluttua pois ja koneeseen jäivät ja ovat edelleen koneen miehistö, eli 2 lentäjää ja 3 lentoemäntää. Saimme Oulusta hetki sitten uuden raportin, jossa toimittajamme kertoo kaappausdraaman loppuvaiheet. Kaappaajan viime vaiheen vaatimuksiin kuului saada koneeseen lehtikuvaajia, ja tässä tuo toive toteutetaan. Koneeseen meni 2 lehtikuvaajaa. Samalla kuitenkin Finnairin virkailijoiksi naamioituneet poliisit tekivät koneeseen rynnäkön. Ja tuo rynnäkkö tuotti tulosta, ja tässä kaappaajaa, noin 25-vuotiaasta miestä, tuodaan pois.